Tervetuloa seuraamaan Open korkosijoittamisen webinaaria. Tänään noin tunnin aikana käydään läpi vähän globaalia talouskuvaa, miltä se näyttää, keskuspankkien näkymiä sekä Open tuoretta korkomarkkinoiden näkemystä sijoittajalle, että minkä tyylisiin sijoituskohteisiin kannattaa nyt kääntää katseitaan. Korkonousun johdosta korkosijoitukset ovat varsin mielenkiintoisessa vaiheessa sijoittajille ja ylipäänsä korkomarkkina tarjoaa mielenkiintoisia kohteita ja kannattaa olla silleen kyllä hereillä, että minkä tyyliset sijoitukset voisi toimia omassa salkussa ja mihin suuntaan muutenkin korkomarkkina tästä eteenpäin johdattaa. Muun muassa näihin kysymyksiin siis tänään vastauksia. Meillä on illan asiantuntijoina seniorimarkkinaekonomisti Jari Hännikäinen, seniorikonomisti Tomi Kortela sekä vastaava sijoitusjohtaja Tommi Kokkarinen. Ja tämä tilaisuus tosiaan nauhoitetaan, eli linkki siihen tulee myöhemmin webinaarin ilmoittautuneille ja lisäksi meidän somekanavista, Instagramista ja X:stä, eli entistä Twitteristä löytyy sitten linkkausta myös tähän tallenteeseen, niin jos joudut kesken kaiken poistumaan linjoilta tai muuten haluat palata aiheisiin, niin ei hätää, tallenne tulee sitten jälkikäteen. Ja kysymysten osalta, niin niitä kannattaa esittää rohkeasti. Meillä on chatti auki ja otetaan jokaisen esityksen jälkeen sitten lyhyesti muutama kysymys sieltä, minkä sitten saadaan vähän syvennystä aiheeseen. Mutta hei, pikemmittä puhetta, niin aloitetaan illan ohjelma ja ekana vuorossa Tomi Kortela. Kiitos. Ja hyvää iltaa tosiaankin. Minunkin puolestani on Tomi Kortela ja toimin ekonomistina OP-ryhmässä. Ja tällainen korkovebinaari on hyvä aloittaa tietenkin maailmantalouden näkymillä, mitkä ajaa korkokehitystä laajasti tyypillisesti. Kun talous menee hyvin, niin korot nousee ja kun taloudessa menee heikommin, niin korot laskee. Ja näkymä tässä, tai käyn läpi oikeastaan maailmantalouden näkymiä, koska tämä on korkovebinaari ja Suomen talouden näkymät jää tässä nyt vähän sivuun. Mutta ennen kuin hyppään oikeastaan tähän viimeaikaiseen kehitykseen, mä haluan pikkasen laajentaa tätä kuvaa ja katsoa, mitä itse asiassa maailmantaloudessa on tapahtunut tai isoissa talouksissa viimeisen vuosien aikana. Ja meillä on ollut todellinen vuoristorata tässä viimeisen vuosien aikana, mikä on oikeastaan siitä, että pandemia iski kaikkiin talouksiin samanaikaisesti, missä seurasi meidän sulkutilat ja sitä kautta kysynnän siirtyminen palveluista tavaroihin. Ja itse asiassa kysyntätavaroissa oli niin vahvaa, että me jouduttiin tuotantoketjuongelmiin hyvin vahvasti. PKT laski hyvin nopeasti ja työttömyys nousi hyvin vahvasti, kuten tässä kuvassa nähdään. Sen jälkeen, kun pandemia saatiin toipumaan, niin tuli sota Eurooppaan, Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja se ajoi tietenkin Euroopan talouden ja maailmantalouden laskuun. Ja se oli iso shokki erityisesti energiahintojen nousun kautta, mutta myös vienti Venäjälle niin Suomessa kuin Euroopassa loppui hyvin, hyvin nopeasti. Näiden kahden seurauksena, minä olen oikeastaan tässä viimeisessä shokissa tai talouden suhdanteessa, mihin liittyy hyvin korkea inflaatio, korjataan sitten 70-luvun, mikä johtaa myös korkean nousuun ja voidaan puhua jonkinlaisesta elinkustannuskriisistä. Jos ajatellaan, että meillä on ollut kolme isoa shokkia, pandemia, sota Euroopassa, korkein inflaatio sitten 70-luvun, voisi ajatella, että taloudessa menee hyvin huonosti, mutta kannattaa huomata, että itse asiassa edelleen taloudessa menee suhteellisen hyvin. Tässä kuviossa meillä on nämä työttömyysasteet euroalueella, USA:ssa, siellä on Suomikin mukana, Isossa-Britanniassa, Japanissa. Ja jos katsotaan viimeisimpiä lukuja, ne on edelleen hyvin, hyvin matalalla tasolla. Esimerkiksi euroalueella työttömyys on 6,5%, mikä on todella matala lukema. Samaan oikeastaan kaikkialla talousalueella. Eli tämä isot shokit huomioiden, niin itse asiassa taloudessa on mennyt edelleen suhteellisen hyvin. Ja keskeinen kysymys on, jatkuuko kriisin kestävyys edelleen? Selvitäänkö me tästä viimeisestä koettelemuksesta, inflaatiosta, korkojen noususta ilman sen suurempaa laskusuhdannetta. Ja itse asiassa tällä hetkellä näyttää suhteellisen hyvältä, joskin on selvää, että talouskasvun pitää hiipua vielä jonkun verran. On myös hyvä huomata se, että koska työttömyys on alhaista oikeastaan kaikilla talousalueilla, ei ole mitään vapaata resurssia, mikä voitaisiin työllistää ja sitä kautta elpyy hyvin vahvasti.
Jos ajatellaan, jos katsotaan 2009 finanssikriisiä, työttömyys nousi hyvin korkealle, tai koronakriisiä, missä työttömyys nousi kanssa, niin itse asiassa taloudet enempi siitä, kun ne työttömät tuotiin takaisin töihin, ja PKT:n kasvu kiihtyi sitä kautta. Nyt itse asiassa tällaisia resursseja ei ole, ja on epäselvää, miten talous voisi kasvaa tästä hirveästi nopeammin, jos työn tuottavuus ei kiihdy merkittävästi, ja siihen liittyvät kysymykset on saanut pitkäaikaisia, ja sitä on näkyvissä. Joten tietyllä tavalla meidän kasvurajat on tuossa vastaan, eikä hirveän nopeita elpymistä oikeastaan missään skenaariossa nähtävissä. Ja me oikeastaan nähdään tuossa jo pikkasen, että työttömyysasteet on nousussa, jotka otetaan Iso-Britanniaa, ehkä USA:ltakin hieman, Suomessa selvemmin. Ja se oikeastaan johtuu siitä, että maailmantalouden suhdanne on heikkenemässä. Tässä kuviossa minulla on globaalit ostopäällikköindeksit jaoteltuna palveluihin teollisuuteen. Ja kun tämä indeksin arvio on yli 50, niin se tarkoittaa, että talous kasvaa. Ja kun se on alle 50, se tarkoittaa, että talous supistuu. Ja me nähdään tuossa muutama vuosi sitten sekä palveluiden että teollisuuden ostopäällikköindeksit oli hyvin korkeissa lukemissa. Talous selvisi koronakriisistä hyvin vahvasti. Mutta ne on laskenut siitä hyvin vahvasti. Nähdään teollisuuden suhdanne on pidemmän aikaa jo huono. Teollisuuden ostopäällikköindeksi on ollut alle 50 jo yli vuoden ajan. Tai noin vuoden ajan. Johtuen siitä, että me ostettiin paljon tavaroita korona-aikana. Ja kun kerran ostaa tavaran, jos puhutaan telkkarista tai enemmän investointiluontisista tavaroista autoista, sitä ei tarvitse ostaa heti uudestaan, mikä vähensi teollisten tuotteiden kysyntää. Lisäksi inflaatio hidasti kysyntää siellä ja korkean nousu tyypillisesti teollisiin tuotteisiin liittyy myös rahoitus ja sitä kautta korkean nousu vähentää niiden kysyntää. Vaikka teollinen suhdanne oli kovin heikko jonkun pidempään aikaan, niin itse asiassa taloutta piti edelleen vedossa. Palvelut, nähdään tämä, että palveluiden ostopäällikköindeksi nousi reippaasti alkuvuonna itse asiassa hyvinkin korkeisiin lukemin, mikä tuli paljon Kiinasta. Mutta nyt me nähdään, että tämä indeksi on laskenut tässä viime aikoina itse asiassa tähän lähellä supistuvaa taloutta kuvaavaa lukua 50. Miksi tämä on supistunut, johtuu siitä, että itse asiassa elpyminen koronasta on viimeinkin ohi. Oikeastaan nyt meillä ei ole mitään enää kysyntää tai tällaista kysyntää, mikä siirtyisi korona-ajasta tähän aikaan palveluissa, vaan jokainen on pystynyt matkustaa ja käymään ravintoloissa vapaasti suhteellisen pitkään. Inflaatio on verottanut ostovoimaa kaikkialla ja korkojen nousu on hillinnyt kysyntää, mikä on laskenut tuota indeksin arvoa. Ja tästä syystä me nähdään, että itse asiassa maailmantalouden suhdanne on heikentynyt ja me ajatellaan, että se jatkuu suhteellisen heikkona jonkun aikaa. Jos mä käyn hieman tarkemmin maittain läpi isojen maiden kautta globaalia tilannetta, ja te näette nämä kasvuluvut siellä ruudun oikeassa reunassa perustuen meidän elokuisen ennusteeseen, niin itse asiassa suurin positiivinen yllätys maailmantaloudessa on tullut USA:ssa, mikä on kasvanut nopeammin kuin me ollaan ajateltu. Tässä meidän elokuussa on ennustettu, että PKT:n kasvu olisi 1,8% tänä vuonna, ja todennäköisesti se tulee pikkasen nousee hieman yli 2 siitä. Ja siellä yksityinen kulutus on vetänyt taloutta eteenpäin edelleen, huolimatta vahvasta korkojen noususta. Ja USA:ssa inflaatio on hidastumassa jo, mutta ei ehkä niin vahvasti kuten esimerkiksi euroalueella. Ja mitä paremmin se talous menee, niin sitä riskillisempää tai sitä epätodennäköisempää on, että se inflaatio hidastuu, joten jos USA:ssa halutaan se inflaatio kuriin, niin talouden pitää hidastua. Ja se näkyy tuossa meidän ennusteessa, missä me odotetaan selvää hidastumista USA:n kasvuun ensi vuonna. Todennäköisesti meidän numerot ovat pikkasen korkeampi. Mutta edes USA:ssa talouskasvu hidastuu ja voidaan puhua ehkä maltillisesta taantumasta. Euroalueella taas kasvu on hidastanut pidemmän aikaa ja käytännössä euroalueen talous ei ole kasvanut tänä vuonna yhtään. Euroalueen samat tekijät, inflaatio ja korkojen nousu painaa taloutta, mutta myös erityisesti energiakriisi ja se venäläisen energian poistuminen eurooppalaisilta markkinoilta, mikä on erityisesti näkynyt Saksassa, missä sekä teollisuus että kotitaloudet hyötyvät tästä energiasta hyvin paljon. Euroalueella on itse asiassa vältetty ne pahimmat skenaariot, jossain kohtaa ajateltiin, että esimerkiksi Saksassa
tulee jyrkin laskusuhdanne sitten toisen maailmansodan, ja tällä hetkellä talous on nollakasvussa. Se, että me ollaan se, että meillä ei ole toteutunut nämä pahimmat skenaariot, ei tarkoita taloudellisesti mennä hirveän hyvin, vaan euroalue todennäköisesti luisuu laskusuhdanteeseen suhteellisen matalaan kasvuun. Ja tämä vuodenvaihteen molemmin puolin vuosineljännekset todennäköisesti voi olla negatiivista kasvua. Taas positiivisena puolena se, että talous kasvaa kovin hitaasti, on se, että se inflaatio saadaan varmemmin kuriin, mikä mahdollistaa sitten taas korkojen laskun. Ja kolmantena on Kiinan talous, mikä ei ole elpynyt toivotulla tavalla. Jos muistatte edelliseltä kaudelta, kun se palveluiden PMI tai ostopäällikköindeksi nousi hyvin nopeasti, se tuli paljon Kiinasta, mikä poisti koronarajoitukset. Ja tämä vahva kysyntäpiikki itse asiassa heijastui muihinkin talouksiin ja veti niitä tätä alkuvuonna eteenpäin odotuksia paremmin. Mutta tämä elpyminen näin suhteellisen vajaaksi ja Kiinassa on edessään hidastuvan kasvun aika. Edelleen Kiina kasvaa suhteellisen nopeasti, mutta niitä kasvuasteita on vedetty alaspäin. Kiinassa on jonkinnäköinen kiinteistökriisi, mikä jatkuu hyvin pitkään, on rakennettu liikaa ja on kaupungissa tyhjiä kerrostaloja. Ja tämä kiinteistösektorin ongelmat edelleen jatkuu siellä, se voi ottaa pidemmän aikaa ennen kuin ne saadaan ratkaistua. Ylipäätään Kiina on edessä jonkinnäköinen rakennemuutoksen aika. Ja elvytys ei toimi enää samaan tavalla kuin aikaisemmin. Todennäköisesti Kiina tulee elvyttämään edelleen, mutta se ei ole enää niin vaikuttavaa kuin aikaisemmin. Aikaisemmin Kiinassa oli iso rakennemuutos, tarvittiin kaupunkiin lisää asuntoja, voimaloita, teitä, ja näitä pystyttiin aina rakentamaan ja sitä kautta elvyttämään tehokkaasti. Tällä hetkellä kaupungeissa on liikaa asuntoja. Kiinan köyhissä maakunnissa voi olla 9 lentokenttää, mitä ketään ei käytä, koska elintaso on hyvin alhainen niissä. Ja tällainen tyypillinen elvytys, mitä on tehty, ei toimi todennäköisesti enää niin hyvin. Joten Kiinakaan ei ole enää sellainen globaali kasvun moottori kuin aikaisemmin. Ja tässä näkyy meidän ennusteessa, ennustetaan tämän vuoden 5% kasvua, mikä varmaan toteutuu, mutta sitten nämä seuraavat vuodet on lähempänä 4%. Joten kaiken kaikkiaan me nähdään, että maailmantaloudessa on hitaan kasvun aika. Ensi vuonna noin 2,5% kasvua, mistä sitten taas, kun tämä inflaatio hellittää tästä, korkoja voidaan laskea, niin talous on selpyy 3%. Ennen kuin mä lopetan ja vedän yhteen tämän, niin itse asiassa mä haluaisin nostaa yhden riskin esiin. Oikeastaan kaksi, mitkä liittyy toisiinsa, mikä on muuttunut tästä oikeastaan koronan aikaa aika paljon. Ja ensimmäinen on se, että politiikan, tai oikeastaan nämä liittyy yhdessä siihen, että politiikan ote taloudesta on vahvistunut paljon siitä, mitä se oli aikaisemmin. Ensimmäinen me nähdään tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa. Valtioiden teollisuuspolitiikkatoimet, niiden lukumäärä. Me nähdään 2000-luvun alussa, niitä oli muutamia kymmeniä. Tällöin itse asiassa taloudet oli tilanteessa, missä globaaleiden investointeja annettiin määräytyä suhteellisen vapaasti, ja niihin ei pyritty vaikuttaa vahvasti. Nyt me nähdään, että itse asiassa ne on noussut yli 1000, ja todella nopea, merkittävä nousu, mikä tarkoittaa sitä, että valtiot yrittää ohjata näitä investointeja yhä enemmän omille alueilleen. Tämä johtuu siitä, että ei haluta olla riippuvaisia enää muista maista niin paljon kuin aikaisemmin. Sekä koronakriisin aikana tuotantoketjuongelmat että Venäjän energian poistuminen Euroopassa herätti päättäjät siihen, että itse asiassa me ollaan hyvin riippuvaisia muista talouksista. Nyt tähän halutaan muutos. Sinänsä, että kuulostaa hyvältä, mutta se, että me investoinnit määräytyy muilla tavoin kuin tehokkuusperiaattein, niin voi hidastaa talouskasvua aika paljon. Ja tämä voi haittaa kitkaa maiden välillä. Ja tämä on iso muutos taloudessa, mikä ei ole välttämättä positiivinen. Toinen näkyy tässä oikealla, missä on kuvattu BRICS-maiden PKT ja niihin haluavien maiden PKT, osuus koko maailman PKTstä. BRICS-maat, siihen kuuluu Brasilia, Intia, Venäjä, Kiina, Etelä-Afrikka ja nyt liittyy Saudi-Arabia ja Etiopia siihen mukaan. Ja nämä maat pyrkii muodostamaan jonkinnäköisen vastavoiman länsimaille.
Jos me katsotaan, että kaikki maat, ketkä haluaisivat siihen mukaan tai on mahdollisesti hakemassa sinne, ne muodostaa 45% maan PKT:stä. Se on saman verran kuin länsimaat. Tämä ei ole mikään pieni ryhmä enää. Ja tällainen blokkiajattelun voimistuminen on oikeastaan uudenlainen riski maailmantaloudessa. Ja me nähdään koko ajan, että se on siellä taustalla USA ja Kiinan suhteiden välissä, mutta voi tulla laajemminkin esiin maailmantaloudessa. Tällä hetkellä BRICS-maat ei ole mikään yhtenäinen ryhmä ja se ei ole tärkeä ajuri vielä maailmantaloudessa, mutta on tietynlainen riski, mikä on kasvanut tässä ajan mittaan, tällainen blokkien syntyminen maailmantalouteen. Jos mennään vielä nopeasti yhteen, niin tällä hetkellä meidän keskeinen taloudellinen ongelma on liian korkea inflaatio, mikä on korkein sitten 70-luvun. Me koettiin itse asiassa monta poikkeuksellista shokkia, ja nyt meillä on tämä viimeinen shokki menossa tässä näin, mikä on korkea inflaatio. Huolimatta näistä niin kuin hyvin negatiivisista shokeista itse asiassa maailmantaloudessa kehittynyt aika hyvin. Muistatte ne työttömyysasteet siinä ensimmäisessä kaavossa, ne on hyvin alasi edelleen, vaikka meillä on hyvin negatiivista kehitystä. Eikä ole nähtävissä, että tämä inflaatiosokkikaan toista 70-luvun tilannetta, stagflaatiota, missä olisi inflaatio ja työttömyys korkeat samaan aikaan. Suurin ero siinä on se, että inflaatio-odotukset on ankkuroituneita nyt keskuspankin tavoitteeseen, kun taas 70-luvulla ei ollut. Eli ei ole nähtävissä, että tämän hetken ketään odottaisi, että 3 vuoden päästä tai 5 vuoden päästä inflaatio olisi 10%, vaan ennemminkin, jos me katsotaan markkinaodotuksia, erilaisia kyselyitä, niin odotetaan suhteellisen inflaatio, mikä on suhteellisen lähen keskuspankkien 2% tavoitetta. Mutta inflaatio on edelleen ongelma ja kasvun pitää hidastua, jotta me saadaan se kuriin. Palkat nousee liian nopeasti USA:ssa ja euroalueella edelleen, ja meidän pitää nähdä, että se inflaatio hidastuu, että palkkojen nousuvauhti hidastuu, että se inflaatio jää varmasti sinne keskuspankkien tavoitteeseen. Ja silloin, sen jälkeen, kun tämä inflaatio on hidastunut, niin korkoja voidaan laskea, mikä kiihdyttää talouskasvua, ja me nähdään oikeastaan se ehkä ensi vuoden lopussa, viimeistään vuonna 2025, että talous voisi kasvaa taas nopeammin. Ja Jari tulee käymään tätä inflaatiokuvaa tässä seuraavassa tarkemmin läpi. Me on riskejä moneen suuntaan. Itse asiassa talouskasvu jatkuu hirveän vahvana, niin inflaation hidastuminen voi loppua. Ja tämä on yksi riski USA:ssa. Toisaalta, ja tämä ei muuttaisi korkoja nostamaan, ja se talouskasvu voisi sitä kautta hidastua itse asiassa ennakoituu enemmän. Toisaalta voidaan nähdä myös, että inflaatio hidastuu ennakoituu nopeammin, mikä voisi olla tilanne euroalueella, jolloin taas keskuspankit voisivat laskea korkoja, ja talous olisi aika elpyä ehkä nopeammin kuin me ajatellaan. Ja lopuksi vielä, mulla on maailmantaloudessa uudenlaisessa tilanteessa siinä mielessä, mä kävin tässä edellisellä kaavun läpi, meillä on uudenlaisia geopoliittisia riskejä, blokkeja, että on maailmantaloudessa, ja nämäkin on ehkä sijoittajan hyvä huomioida. Tietyllä tavalla me ollaan niin kuin riskillisemmässä maailmassa kuin me oltiin aikaisemmin. Siinä oli tällainen nopea katsaus maailmantalouteen. Yes, tosi paljon kiitoksia Tomi osiosta ja myöskin katsojille tosi paljon kiitoksia hyvistä kysymyksistä. Tänne on tullut paljon tosi hyviä ja otetaan tästä muutama käsittely, niin Tomi, miten huolissaan ollaan USA:n ja Euroopan maiden velkaantumisesta? Siitä on syytä olla huolissaan. Eli oikeastaan yksi seuraus, mä näytin sen teollisuuspolitiikan voimistumisen siitä, että niitä toimii jo muutama 10 vuodessa, on menty muutamaan 1000, niin tämä kaikki oikeastaan tehdään velkarahalla. Teollisuuspolitiikan toiminnan tarkoitaan tulleja tai avustuksia ehkä nykypäivän enemmän. Ja erityisesti USA:ssa nämä avustukset eri yrityksillä rahoitetaan velkarahalla tyypillisesti. Eli se on iso riski ja kysymys, että miten ja koska me tullaan tasapainottamaan nämä julkiset taloudet. Et me oltiin oikeastaan nousurinteen huipulla 22 kesäkuussa ja samanaikaisesti alijäämät on hyvin isoja edelleen. Ja me ei ole tehty oikeastaan paljonkaan toimia missään. Suomessa on yritetty, mutta edelleen budjetti on itse selvyttävä. Sellaisia toimia, että me nähtäisiin, että aidosti tätä julkista taloutta tarvittaisiin sopeuttaa. Eli se on avoin kysymys ja meidän pitäisi nähdä se, koska sitä sopeutusta aletaan tekemään. Ja se on pakko jossain kohtaa tehdä ja tietynlainen riski.
Just näin. No entä sitten jos mennään vähän valuuttapuolelle ja valuuttapariin, Yhdysvaltain dollari ja euro, niin onko näkemystä, että mihinkä suuntaan tämä kehitys menisi tässä niin kuin lähiaikoina? Noin ehkä vuoden periodilla tai vähän pidemmälle. Oikeastaan tämä varmaan sopii hyvin Jarille. Jari voi vaikka aloittaa sitä seuraavaksi, kun tulee lavalle, niin Jari on selvä näkemys tähän. Yes. Jatketaan siitä siinä, mutta otetaan vielä toinen tähän, että tosiaan tuo nyt kun globaalin talouskuva oletetaan heikkenemään, niin mistä sitten voitaisiin saada sellainen piristysruiske taloudelle, että mitä pitäisi tapahtua? Ehkä se helpoin skenaario tällaisen ennakoitu nopeampaa kasvua, se, että inflaatio hidastuisi nopeammin kuin me ollaan ennustettu, ja se mahdollistaisi sen, että rahapolitiikkaa voitaisiin keventää, ja sitten todennäköisesti nähtäisikö niin kuin nopeampaa kasvua. Tämä on ehkä tällainen helpoin skenaario. Joo. Sitten tietenkin isommassa kuvassa vielä, jos yhtäkkiä jotenkin Venäjän ja Ukrainan välinen sota loppuisi vielä niin, että Venäjällä ehkä tapahtuisi joku vallanvaihto, tällaisia ehkä sitten vähän kauempaa haettuja skenaarioita, niin nämä olisi tietysti isoja piristysruiskeita taloudella. Just näin. Hei Tomi, oikein paljon kiitoksia esityksestä. Ja kiitos. Siirrytään ohjelmassa eteenpäin. Ja tosiaan kysymyksiä saa ja kannattaakin laittaa tänne, käydään niitä läpi. Ja seuraavana esitysvuoron tulee Jari Hännikäinen. Ja Jari saikin siitä jo lentävänä lähtönä kysymyksen valuuttaparista, niin otanko se vaikka ihan alkuun? Otetaan vaan. Eli meidän näkemys on siis se, että lyhyellä aikavälillä dollari pysyy vahvana, ihan johtuen siitä, että Yhdysvaltojen talousvire on ihan ylivoimainen Eurooppaan peilattuna. Mutta sitten jos katsoo tilannetta vähän pidemmälle, eli tuonne ensi vuoteen, niin kyllä me nähdään, että euroalueen kasvu suhteessa jenkkeihin vähän virkistyy. Ja sen pitäisi puoltaa siitä, että euro vahvistuu. Mutta niin kuin me ollaan tässä viimeisen 2 vuoden aikana nähty, niin toi eurotaala valuuttapari, se on aika liukas liikkeinen. Eli sen ennustettavuus on myös vähän heikon puolesta. Mutta oikeastaan näillä saatesanoilla voisinkin toivottaa kaikille webinaarin kuulijoille hyvää iltaa. Ja tosiaan omastakin puolesta tervetuloa linjalle. Mun nimi on siis Jari Hännikäinen ja toimin tuolla OP Marketsin puolella seniorimarkkinaekonomistina. Vastaan käytännössä meidän makronäkemyksestä sekä keskuspankki- ja valuuttanäkemyksestä. Ja tässä esityksessä nimenomaan käydään läpi inflaatiokuvaa ja sitten sitä, että miten keskuspankit reagoi inflaatiomuutoksiin ja mikä on keskuspankkinäkymä. Eli näillä saatesanoilla lähdetään liikkeelle ja aloitetaan inflaatiokuvasta. Ja pitää sanoa niin, että 2017 vuonna, kun aloitin tässä hommassa ja puhuin inflaatiosta, niin se ei kiinnostanut ketään. Se ei kiinnostanut 2018 vuonna eikä oikeastaan tuonne 2021 kesään asti. Mutta sen jälkeen kiinnostus on noussut eksponentiaalisesti. Ja syykin on ihan yksinkertainen. Eli inflaatio oli pitkään alhaista ja vakaata. Se ei ollut semmoinen teema, joka puhutti sijoittajia tai markkinoita. Mutta sitten tuolla kesällä 2021 rupesi näkyä merkkejä siitä, että inflaatio kiihtyi. Inflaatio kohosi viime vuoden alkupuolella semmoisiin lukemiin, mitä ei ole mitattu koko mun eliniän aikana. Ja se selittää sitä, minkä takia kiinnostus inflaatiokohtaan nousi niin reippaasti. No nyt me ollaan nähty, että se pahin inflaatiopiikki on jäänyt taaksepäin. Inflaatio vuositasolla tarkasteltuna on tullut selvästi alaspäin, mutta edelleenkään ei voida olla tyytyväisiä tilanteeseen, vaan globaalisti tarkasteltuna hinnat nousee liian nopeasti. Tuossa vasemman puolen kuvassa noi eri väriset käyrät kuvaa vuositason inflaatioasteita eri talousalueilla ja katkoviivat tuolla kuvan oikeassa laidassa kuvaa sitten ekonomistien konsensusennusteita. Ja noi yhtenäiset käyrät kertoo siitä, että inflaation suhteen ollaan varsinkin länsimaissa samassa veneessä. Eli inflaatioasteet on noussut kaikissa länsimaissa reippaasti 2021 pohjalukemista tuonne viime vuoden kesään syksyyn asti, mutta kuten kuva kertoo, niin sen jälkeen hintojen nousutahti on hidastunut. Eli keskuspankkien aggressiiviset rahapolitiikan kiristystoimet on selvästi alkaneet purra ja hiivuttaa hintapaineita. Me uskotaan, että inflaatio hidastuu tästä etenkin päin mentäessä, mutta kyllä tulee olemaan pitkä tie painaa inflaatio tuonne keskuspankkien 2% tavoitetasolle. Eli kuten nuo katkoviivat tuossa kuvan oikeassa laidassa kertoo, niin markkinoiden konsensus, ekonomistien konsensus ennakoi, että aina tuonne 2025 vuoteen asti inflaatio liikkuisi liian kovissa lukemissa. Ja tätä meidän näkemystä siitä, että inflaatio hidastuisi jatkossa, niin puoltaa useat tekijät. Tärkein on totta kai, mitä Tomikin tuossa omassa puheenvuorossaan kävi läpi, eli se, että talous hidastuu,
kasvu jää vaisuksi ja silloin hinnan korotusten läpivienti on aikaisempaa vaikeampaa. Sen pitäisi hiivuttaa inflaatio. No toisaalta raaka-ainehinnat on tullut alaspäin huipputasoiltaan, globaalit kuljetuskustannukset on laskeneet ja toimitusketjujen ongelmat on hellittäneet otettaan. Ne on kaikki semmoisia tekijöitä, jotka puoltaa inflaation hidastumista. Eli isossa kuvassa ollaan menossa parempaan suuntaan. Mutta meillä on kuitenkin yksi merkittävä riskitekijä tässä inflaation näkymässä. Nimittäin se, että palkankorotukset on heränneet horroksesta. Palkat nousee tällä hetkellä reippaammin kuin mitä me ollaan nähty aiempien vuosien aikana. Ja se luo paineita palveluhintojen kohoamista kohtaan. Eli palveluyrityksessä tyypillisesti palkat on se tärkein yksittäinen kuluerä. Ja jos palkat nousee aiempaa reippaammin, niin silloin palveluyritystä joko pitää ottaa marginaaliiskuja tai siirtää kohonneita kustannuksia kuluttajaharteille. Ja monilla palvelualoilla, kun marginaalit on ohkaisia, niin silloin niitä kustannuksia koitetaan siirtää sinne kuluttajaharteille. Tuossa oikean puolen kuvassa on havainnollistanut siitä, että miten tämä palkkaympäristö on muuttunut tässä viimeisten vuosien aikana. Ja tuossa kuvassa oikeastaan näkyy tuolta vasemmasta reunasta alkaen se, että pitkään palkkakehitys oli aika vakaata. Ei siinä ollut mitään isoja muutoksia. Mutta nyt kun kuluttajatkin on herännyt siihen, että inflaatio on painanut ostovoimaa, ollaan vaadittu kompensaatio siitä ostovoiman heikkenemisestä, niin palkkojen nousu on selvästi kiihtynyt. Ja tämä on semmoinen tekijä, joka pitää keskuspankkeja varpaillaan. Eli keskuspankit haluaisi nähdä merkkejä siitä, että palkankorotukset tasaantuisi ennen kuin voidaan huokasta helpotuksesta tuon inflaation suhteen. No tällä kalvolla käytiin tämmöistä yleistä globaalia tarkastelua. Otan sitten tähän seuraavaksi vähän tarkempaan syyniin euroalueen tilanteen. Ja euroalueella näkymä on ihan samanlainen kuin globaalisti, eli hinnat, niiden nousutahti on selvästi rauhoittunut, mutta edelleen saadaan odotella sitä, että inflaatio palautuisi tuonne tavoitetasolle. Tuossa vasemman puolen kuvassa oranssikäyrä kuvaa euroalueen kokonaisinflaatio, ja kuten kuva kertoo, niin aikamoista vuoristorataa on edetty viime vuosina. Koronan jälkeen inflaatio oli nollatasolla jopa pikkasen alapuolella. Viime syksynä mitattiin kaikkien aikojen ennätyslukema yli 10% ja sieltä ollaan tultu sitten aika reippaalla kulmakertoimella 2,9%. No tuossa kuvassa toi sininen käyrä kuvaa EKP:n omia inflaatioennusteita ja toi musta katkoviiva kuvaa markkinoiden hinnoittelua eli inflaatioswappien mukaista hinnoittelua. Ja jos katsoo noita kahta käyrää, sinistä käyrää ja mustaa katkoviivaa, niin siitä näkyy se, että edelleen odotetaan, että inflaatio kehittyisi positiivisempaan päin, eli hidastuisi, mutta tämä kaiken viimeinen maili, eli se viimeinen työ painaa inflaatio sen 2% tavoitetasolle, se tulee olemaan vaikeampaa. Eli pitää muistaa se, että inflaatio on helpompi tuoda 10% 6%, kuin 6% 3%, saati sitten 3% 2%. EKP:n oman ennusteen mukaan inflaatio olisi palaamassa tavoitetasolle vasta tuolla 2025 loppupuoliskolla. Markkina näkee, että näin voisi tapahtua 2025 vuoden alussa, mutta itse kukin voi miettiä, että kuinka hyvin nuo inflaatioennusteet on viime aikoina osunut lankulle. Eli eihän ne kauhean hyvin ole osuneet kohdilleen ja sen takia noihin ennusteisiin liittyy paljon epävarmuutta. Mutta mikä on ollut ehdottoman positiivista täällä euroalueella on se, että pohjahinnat, eli inflaatio, josta on putsattu energian ja ruoan vaikutus pois, on tullut alaspäin kaikkien aikojen ennätystasolta. Ja tuossa oikean puolen kuvassa toi oranssikäyrä kuvaa vuositason pohjainflaatio, joka siis saavutti tässä alkuvuoden aikana kaikkien aikojen ennätystasonsa, se on tullut pikkasen alaspäin. Mutta vielä tärkeämpää tuossa oikean puolen kuvassa on nämä kaksi muuta muuttujaa, eli sininen käyrä ja musta käyrä, jotka kuvaa tuommoista pohjainflaation momentumia. Eli esimerkiksi tuo musta käyrä kuvaa sitä, että kuinka paljon pohjahinnat on noussut viimeisen 3 kuukauden aikana käännettynä vuositason nousuksi, ja sininen käyrä kuvaa viimeisen 6 kuukauden muutosta käännettynä vuositason nousuksi. No ja antaa viitteitä siitä, että minne toi vuositason pohjainflaatio menisi, jos hintojen nousutahdissa ei tapahtuisi mitään muutosta. Ja kuten kuva kertoo, niin 2021 kesän jälkeen noin momentum-mittarit oli koko ajan vuositason pohjainflaation yläpuolella, joka viitotti siihen, että vuositason pohjainflaatio kirii korkeampiin ja korkeampiin lukemiin, mutta nyt toi suunta on kääntynyt. Ja momentum-mittarit viitottaa siihen, että vuositason inflaatio tulisi näiltä nykytasoiltaan alaspäin, mutta
edelleenkään nuo momentum-mittarit ei ole linjassa EKP:n 2% tavoitetason kanssa. Ja tämä on semmoinen tekijä, jota keskuspankin täytyy seurata jatkossakin tarkasti ja muistuttaa myös sijoittajia siitä, että minkä takia euroalueen ja ylipäätään globaaleja inflaatiolukuja kannattaa seurata hyvin tarkasti. No näillä saatesanoilla voidaan sitten katsoa tätä rahapolitiikkanäkymää. Ja keskuspankin politiikassa on tapahtunut aivan historiallisia käänteitä viime aikoina. Tuossa vasemman puolen kuvassa nuo yhtenäiset käyrät kuvaa eri keskuspankkien ohjauskorkoja ja nuo katkoviivat tuolla kuvan oikeassa laidassa kuvaa sitten markkinoiden ennustetta siitä, että minne tuo keskuspankkikorko olisi jatkossa menossa. No tuosta kuvasta välittyy erilaisia rahapolitiikan aikakausia. Eli jos katsoo 2014-2020 vuosia, niin silloin elettiin alhaisten korkojen maailmassa, jossa jotkut keskuspankit oli jämähtäneet politiikkalinjaansa, eivät pystyneet sitä muuttamaan. Yhdysvalloissa ja vähän muissa dynaamisimmissa talousalueissa nähtiin korkotason muutoksia. Sitten 2020-2022 alku. Kaikki keskuspankit elvytti, oli koronakriisi päällä, haluttiin tukea talouskehitystä, vauhdittaa inflaatioa ja sitten 2022 huomattiin, että ei se inflaatio ollutkaan mikään tilapäinen tekijä, vaan keskuspankeille tuli vähän kiire kiristää rahapolitiikkalinjaansa ja korkoja on nostettu historiallisen voimakkaalla kulmakertoimella ylöspäin. Noi yhtenäiset käyrät kertoo myös siitä, että korot on noussut tässä syklissä paljon korkeampiin lukemiin kuin mitä me nähtiin edeltävässä koronnostosyklissä. Eli siinä mielessä korkoympäristö on muuttunut todella merkittävästi. No nyt tässä viimeisen parin kuukauden aikana on nähty se, että keskuspankkien viestintälinja on muuttunut huomattavasti varovaisemmaksi ja keskuspankit vihjaa siihen, että jos mitään yllättävää ei tapahdu, niin rahapolitiikan kiristyssykli olisi tällä hetkellä päätepysäkillä. Eli nyt on havahduttu siihen, että korkoja on nostettu niin paljon. Pitää tarkkailla sitä, miten korkojen nousu vaikuttaa tuonne talouteen, koska me tiedetään, että se vaikuttaa viiveellä. Kukaan ei osaa varmaksi sanoa, mitkä ne vaikutukset tulee olemaan yksityiseen kulutukseen, investointihalukkuuteen ja muutenkin talouden aktiviteettiin. Sen takia keskuspankit on siirtynyt tarkkailulinjalle. Ja tätä tarkkailulinjalle siirtymistä havainnollistaa myös tuossa kalvon oikeassa laidassa olevat talousmediasta poimitut otsikot. Eli tätä varovaisempaa tarkkailulinjaa on toitottaneet niin Yhdysvaltojen keskuspankki Fed, euroalueen keskuspankki EKP, kuin sitten myös pienemmät keskuspankit. Eli isossa kuvassa koronnostosykli on tullut lähtökohtaisesti päätepysäkille. No jos ollaan päätepysäkillä, niin sitten totta kai kysymys on se, että milloin korkoja päästäisiin tästä laskeen? Ja vastaus on, että ei ihan heti. Eli tuossa alkuun läpikäyty inflaatiokuva on kuitenkin sen verran harmaita hiuksia keskuspankille aiheuttava, että halutaan oikeasti varmistaa se, että inflaatio saadaan kuriin ennen kuin korkoja tuodaan alaspäin. Ja tällä hetkellä paras näkymy tuohon keskuspankkipolitiikkaan on se, että korot pysyisivät pidemmän aikaa nykytasoillaan ja sitten jossain vaiheessa ensi vuoden puolivälin loppupuolen aikana voitaisiin odottaa koron laskuja. Ja tätä näkymää on havainnollistettu tuossa vasemman puolen kuvassa. Eli siinä toi oranssikäyrä kuvaa Yhdysvaltojen ohjauskoron tasoa, sininen käyrä kuvaa Englannin keskuspankin korkotasoa ja musta käyrä kuvaa EKP:n korkotasoa. Ja tuosta näkyy tosiaan se, että korot on noussut kaikilla talousalueilla voimakkaasti ja hyvin korkeisiin lukemiin historian peilattuna. Nyt lähtökohtaisesti hinnoitellaan siitä, että korot pysyisivät tällä tasolla jonkin tovin tuonne ensi vuoden loppupuoliskolle ja sitten sieltä tulisi maltillisella kulmakertoimella alaspäin. Eli tällä hetkellä viesti, mitä markkinat koittaa lähettää, on se, että mitään radikaalia muutosta korkonäkymään ei ole lyhyellä aikavälillä luvassa. No sijoittajan kannalta se, että mitä keskuspankki tekee, niin totta kai sillä on merkityksestä yleiseen sentimenttiin, mutta jos miettii sijoituskohteita, niin keskuspankkikorko on asia sinänsä, sitten lyhyet korot on vähän niin kuin eri juttu. Ja tuossa oikean puolen kuvassa on havainnollistanut sitä, että keskuspankkien politiikalla todella on merkitystä varsinkin näiden lyhyiden viitekorkojen kannalta. Eli tuossa oikean puolen kuvassa toi oranssikäyrä on EKP:n talletuskorko ja sitten noi eriväriset muut käyrät kuvaa lyhyitä Euribor-korkoja. Ja tuon kuvan viesti on se, että noi Euribor-korot seuraa kuin hailaivaa EKP:n politiikkaa. Ja jos uskoo tähän näkemykseen, mikä me jaetaan markkinan kanssa, eli se, että korot vakautuisi näille nykytasoilleen, se pitäisi tarkoittaa sitä, että myös Euribor-korot on saavuttaneet lakipisteensä.
vakautuu suurin piirtein näiden nykylukemien tuntumaan ja rupeaa sitten pikkuhiljaa tästä valutteleen alaspäin. Ja käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi lyhyen koron rahastoon sijoittamalla voisi saada karkeasti noin 4% vuosituottoa tällä hetkellä. No keskuspankit, kun ne harjoittaa politiikkaa, sen lähtökohtaisesti ohjauskorko on se tärkein rahapolitiikan työkalu. Mutta me ollaan nähty, että finanssikriisi on johtanut aikamoisiin luoviin ratkaisuihin keskuspankkien keskuudessa, ja keskuspankit on keksinyt tämmöisen niin sanotun määrällisen elvytyksen. Eli keskuspankit on ostaneet valtionlainoja yrityslainojansa taseeseen ja sitä kautta painaneet pitkiä korkoja alaspäin. Pitkään puhuttiin siitä, että keskuspankit oli sijoittajan hyvä kaveri. Mutta enää ei voida sanoa samaa viestiä, vaan vuorovesi tuolla keskuspankkipolitiikassa on muuttunut myös tämän tasepolitiikan suhteen. Tuossa vasemman puolen kalvossa on havainnollistanut siitä, että kuinka kolmen merkittävämmän keskuspankin taseet on kehittynyt yli ajan. Ja kuten tuo kuva kertoo, niin keskuspankit pumppasi finanssikriisin jälkeen lähes yhtä mittaisesti likviditeettiä markkinoille, paino pitkiä korkoja alaspäin, piristi sitä kautta riskisentimenttiä, mutta nyt kuten toi kuvan oikea laita kertoo, niin taseet on tullut jonkin verran alaspäin. Ne on toki edelleen massiivisia, mutta toi kuva kertoo siitä, että nykylinjallaan taseet on supistumassa ja tämä totta kai tulee vaikuttaa tuohon markkinasentimenttiin. Ja oikeastaan tuon vasemman puolen kuva viesti on välittynyt myös tuossa oikean puolen kuvassa. Siinä on kuvattu sitä, että miten suurimmat keskuspankit on tehnyt näitä QE-ostoja, eli määrällistä elvytystä kuukausitasolla tarkasteltuna. Ja tuosta näkyy se sama viesti, että vuorovesi tuollakin suunnalla on kääntynyt. Ja jos tämän esityksen vetää yhteen, niin tosiaan inflaatiokuva on hellittänyt. Inflaatio on kuitenkin edelleen liian korkeissa lukemissa ja keskuspankit on varpaillaan sen takia, että toi inflaatio pääsi sinne aika pahasti yllättäen. Keskuspankkien koronnostosykli on saapunut lähtökohtaisesti päätepysäkille. Tällä nykylinjalla jatketaan vielä jonkin aikaa ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että lyhyet viitekorot rupeaa vakautumaan näiden nykytasojen tuntumaan ja sitten sen jälkeen pikkuhiljaa valutteleen alaspäin. Että tämmöisiä tällä kertaa kerrottuvana keskuspankkien politiikasta ja nyt voidaan ottaa sitten kysymyksiä. Jees, oikein paljon kiitoksia Jari hyvästä esityksestä ja tosiaan kysymyksiä tullut taas mukavasti tänne, niin katsotaan tästä muutama kappale. Onko keskuspankkien tavoittelema 2% inflaatiotaso mielekäs? Mitä tapahtuu, jos jäädään sen yläpuolelle pitkäksi aikaa? No tämä on hyvä kysymys ja siinähän ei ole mitään sellaista kiveen hakattua syytä, minkä takia inflaation pitäisi olla 2%, vaan se nyt on vaan sattumalta valittu, että se on 2%. Ja syy on siinä se, että jos taloudessa ei ole yhtään inflaatio, niin silloin se talous ei tavallaan pysty itse itseään putsaan. Mutta kun hinnat nousee keskimäärin vähän, niin se auttaa tavallaan voiteleen talouden rattaita ja auttaa siinä, että jos jollain alalla ei pystytä nostamaan palkkoja tai ei pystytä nostamaan hintoja, niin sitä kautta voidaan saada sitä talouden niin kuin mekaniikkaa parannettua. Mutta alkuperäiseen kysymykseen, että onko se mielekäs vai ei, tästä käydään debattia tällä hetkellä. Mun mielestä se on hyvä vakio, koska se tarkoittaisi sitä, että hinnat nousisi maltillisesti, mutta nousisi kuitenkin. Ja silloin tavallaan niin kuin ostovoimasta pystyttäisiin paremmin pitämään kiinni. Jos jäädään pysyvästi sen yläpuolelle, niin se tarkoittaisi käytännössä sitä, että keskuspankit olisi epäonnistunut politiikassaan, koska heidän päätehtävä on pitää huolta siitä, että inflaatio on vakaata ja maltillista. Se on heidän tehtävä. Just näin. Hei, siirrytään Euroopan puolelle. Täällä oli tämmöinen tarkentava kysymys tästä niin kuin vähän suuruusluokasta, että paljonko Euroopassa ja euroalueella on palveluiden ja toisaalta teollisuuden osuus BKT:stä? Hyvä kysymys. Mulla ei ihan tarkkaa prosenttilukua siihen ole, mutta Eurooppa on niin kuin enempi teollisuusvetoinen talousalue kuin Yhdysvallat. Yhdysvalloissahan yksityinen kulutus on 2/3 BKT:stä ja teollisuustuotanto vaan 15%. Heitän vähän niin kuin lonkalta, mutta sanoisin, että Saksassa teollisuuden osuus oli joku 30% BKT:stä, eli niin kuin tuplat verrattuna siihen, mikä se Jenkeissä on. Ja se on tavallaan näkynyt tässä talouskuvassa, eli kun teollisuus on se talouden sektori, joka on ollut vaikeuksissa, niin se on myös jarruttanut enempi tätä euroalueen kehitystä. Palvelut on vetänyt globaalisti hyvin, ja koska niiden osuus on ollut Jenkeissä iso, niin se on selittänyt sitä, minkä takia Jenkkitaloudella on mennyt niin hyvin. Kyllä. No pääsit sisään tämmöisellä valuuttakysymyksellä ja tässä on rakkaasta naapuristamme Ruotsista kysymystä. Eli minkälainen tai miten ajattelet inflaatiokehityksestä ja koroista Ruotsin osalta ja entä sitten niin kuin valuuttapari Eurooppa ja Ruotsin kruun? Minkälainen näkemys? Joo, siis Ruotsissa on myös akuutti inflaatio-ongelma. Siitä ei pääse yli eikä ympäri.
Hinnat nousee siellä kovaa ja yksi selittävä tekijä on se, että Ruotsin kruunu on niin heikko kuin se on. Eli se lisää tuontihintojen nousua ja sitä kautta vaikeuttaa keskuspankin politiikkaa. No, Ruotsin keskuspankki on aika vaikeassa tilanteessa, koska toisaalta talous siellä on heikossa hapessa. Ruotsin talous supistuu tänä vuonna, asuntomarkkinat on aika lailla köysissä, asuntohinnat on tullut alaspäin, mikä edellyttäisi sitä, että pitäisi vähän niin kuin elvyttää. Mutta toisaalta inflaatio on korkeissa lukemissa, oikeastaan jopa kammottavissa lukemissa, kruunu on heikko, jonka puolustaminen edellyttäisi kireätä rahapolitiikkaa, niin koita siinä sitten niin kuin luovia siinä välissä. Ja keskuspankki on tehnyt sen, minkä ne osaa parhaiten, eli ne on uinut kuin takiainen EKP:n takiliepeeseen ja pitää rahapolitiikkaeron kapeana mahdollisena. Ja sitä kautta niin kuin koittaa pelata aikaa tässä tilanteessa. Mutta Ruotsin kannalta tosiaan se heikko kruunu on ongelma. Kruunun heikkeneminen on ollut semmoinen niin kuin ekonomistien päänsärky jo pidemmän aikaa. Aina on ajateltu, että kruunu on fundamentaalisesti liian aliarvostettu, mutta siitä huolimatta se on vaan heikentynyt heikentymistään. Mutta jotain niin kuin perspektiiviä siihen saa, että kävin tuossa Oulussa jokunen aika sitten, niin kollega oli vaimonsa kanssa vuokrannut auto ja peräkärry ja lähti Haaparannan puolelta hakemaan tavaraa, niin ehkä se antaa niin kuin ison kuvan siihen, että kuinka halvaksi se on mennyt. Eli onhan se aliarvostettu selvästi kruunu tällä hetkellä. Mutta se, että milloin se aliarvostus purkautuu, niin sitä on ihan mahdoton sanoa tällä hetkellä. Kyllä. Hei Jari, oikein paljon kiitoksia esityksestä. Kiitos. Ja mennään ohjelmassa eteenpäin. Ja tosiaan tässä välissä vielä muistutuksena, että tilaisuus tosiaan tulee vielä tallenteena jälkikäteen ja ilmoittautuneet saa sen sitten linkkinä sähköpostiinsa ja löytyy myös meidän somekanavista sitten tilaisuuden jälkeen. Eli jos olet tullut kesken kaiken tähän tilaisuuteen mukaan, niin ei hätää, että pääset vielä katsomaan sitten tai palaamaan mielenkiintoisiin kohtiin. Mutta hei, seuraavana meillä on vuorossa Tommi Kokkarinen ja vuorossa sitten vähän näkemystä korkosijoituksiin. Ole hyvä, Tommi. Niin, kiitos Ville. Eli iltaa puolestani kaikille. Olen tosiaan Tommi Kokkarinen ja vastaan OP Varahoidossa korko- ja osakesijoituksista. Ja mun olisi tarkoitus nyt sen jälkeen, kun Tomi ja Jari on kertonut, että mihin nämä taloudet voisivat suurin piirtein olla kehittymässä ja mitä keskuspankit mahdollisesti puuhaa tuolla korko-osastolla, niin antaa jonkinnäköinen näkemys siitä, että minkä tyyppisiä korko-odotuksia, korkotuotto-odotuksia meillä on seuraavalle vuodelle ja pikkasen pitemmällekin pätkälle siitä eteenpäin. Eli se, millä me nyt kuitenkin aloitetaan, ennen kuin mennään niihin tuotto-odotuslukuihin, niin on tämä tilannekatsaus markkinoilta, että mitä tässä on niin kuin laitettuna pikkasen pitempään niin kuin tarkasteluun tapahtunut koroissa viimeisen 1,5 vuoden aikana. Eli me ollaan nähty merkittävä korkojen nousu, niin kuin tuo kuvakin näyttää. Pitkät korot on noussut Yhdysvalloissa käytännössä sieltä 1% tasolta tuonne 5%. Euroopassa ollaan tultu niin kuin miinuskoroista sinne 3-4%. Ja nämä keskuspankkikorot on sitten, niin kuin Jari tuossa jo aikaisemmin näytti, niin on tullut sitten sellaisen hulppeat 4, Yhdysvalloissa jopa 5% sieltä nollatasolta ylöspäin. Ja tämä kaikkihan siis pohjautuu siihen aika mielettömään niin kuin elvytykseen, minkä tuo korona toi mukanaan, ja sitten tähän niin kuin sodan tuomaan niin kuin inflaatioboostiin siihen päälle. Ja sitten siellä taustalla on tietenkin se koko viimeisen 10, jopa 15 vuotta kestänyt keskuspankkien niin kuin tietoinen toiminta tämän niin kuin joukkolainen osto-ohjelmien kanssa, joka sitten on pitänyt aika tukevastikin niitä korkoja epänormaalilla tasolla. Se näkyy tässä kuvassa. Eli toi harmaa, vaaleanharmaa kuva ja tuolla taustalla vähän niin kuin on se inflaatio-odotus, mikä markkinoilla on koko ajan ollut. Me tarkastellaan siis markkinaa nyt Yhdysvaltojen kautta, joka on ehkä se seuratuin korkomarkkina ja informatiivisin sitä kautta, niin tuosta me pystytään sitten tekemään semmoista tulkintaa, että tämä niin kuin tumman harmaa käppyrä, joka on tämä niin sanottu nimelliskorko, ja sitten tämä oranssi käppyrä, mikä on sitten tämä niin kuin reaalikorko, niin se meni tuossa useammassakin kohtaa niin kuin miinukselle tuon viimeisen 10 reilun vuoden aikana. Eli samanaikaisesti, kun meidän inflaationäkymät oli suurin piirtein samoilla tasoilla, eli tuolla niin kuin 2,5% tasolla, niin näitä nimelliskorkoja prässättiin ihan tietoisesti niin kuin huomattavasti matalammalle, ja tätä kautta tuo reaalikorko kun laski, niin sillä oli tiettyjä niin kuin vaikutuksia sit siihen, että mitä tapahtui varallisuuserien niin kuin arvonmuodostuksessa, esimerkiksi kiinteistöissä, asunnoissa, osakkeissa. Ja kun tämä sitten lähti tämän inflaatiokuplan mukana 1,5 vuotta sitten, niin kuin 2 vuotta sitten niin kuin korjaantumaan, niin se aiheutti tuon hyvin voimakkaan niin kuin nousun koroissa ylöspäin. Olen käyttänyt ehkä tuollaisen pikkasen niin kuin raflaavaa termiä tuossa
numerossa 3, eli uusi normaali. No, normaaliin tavallaan tasoonhan me tässä nyt ollaan noustu, kun katsoo sitä aikaa ennen finanssikriisiä, eli ennen 2008 valinnutta aikaa. Sinne me ollaan palattu, ja jos joku oli epänormaali, niin se oli tuo vaaleajanjakso tuossa 2008-2021. Eli tämä on sen kovan koronousun takana, ja miten tästä nyt sitten eteenpäin, ja miten tämä näkyy tuolla eri niin kuin korkomarkkinoissa. Me käytetään termiä korko-omaisuusluokat, eli miten näitä korkoja sitten voi erotella, niin ne suurimmat niin kuin prosentuaaliset ja silmillä havaittavat muutokset on nimenomaan tuolla valtiolainoissa ja sitten näissä paremmin reitatuissa yrityslainoissa, eli käytetään nimitystä IG-lainat. Ja sitten jonkin verran totta kai tätä nousua ihan kaikissa korko-omaisuusluokissa. Tuossa oikealla puolella on kuvassa nämä vähän heikommin luokitellut yrityslainat, eli high yield-lainat, missä sielläkin nähdään, että korot on kyllä selkeästi noussut, mutta ei ehkä samalla lailla ainakaan prosentuaalisesti mitattuna, mitä se on tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa, missä oranssi on nämä paremmin reitatut yrityslainat, eli se IG ja sitten tuo valtio, eli tuo Eurogovernment harmaa kuva. Eli liikutaan siellä vasemmalla olevassa osastossa nyt 3,5–4,5% tasoilla ja tuossa oikealla high-lainoissa sitten jo 8% tasoilla. Eli tämä on nyt se iso muutos sitten tavallaan näiden tuotteiden kautta, markkinoiden kautta tarkasteltuna. Tuossa on sitten hyvä pysähtyä hetkeksi, kun puhutaan noista IG-lainoista ja HY-lainoista, eli näistä erityyppisistä yrityslainoista, että mitkä ne riskilisät näistä niin kuin lainoista on, koska niissähän on siellä alla se valtion korko tai tämä niin kuin riskitön korko niin sanotusti, niin se riskipreemio sitten kuvastaa siinä sen pohjakoron päällä sitä luottoriskiä, minkä sijoittaja sitten joutuu ottamaan riippuen nyt sen kohteen niin kuin luottokelpoisuudesta. Ja jos näitä nyt sitten yrittää vertailla, että kumpi nyt olisi niin kuin houkuttelevampi oikealla puolella oleva niin kuin high yield luottoriskipreemio, vaiko sitten tässä vasemmalla puolella näkyvät IG-riskipreemiot tai valtioriskipreemiot, niin me ollaan kallellaan pikkasen siihen, että noi IG-lainat, eli nämä paremmin reitatut yrityslainat, niin siellä tuo historiallinen arvostus, eli tämä oranssikäppyrä, niin se on kuitenkin pikkasen sitten niin kuin persentiileissä mitattuna parempi kuin mikä se on sitten tuossa oikealla puolella näkyvässä high-lainan arvostus niin kuin tasoissa. Eli se on se meidän tavallaan ykkössuosikki tällä hetkellä näistä kolmesta eri markkinasta, eli nämä eurooppalaiset ja globaalitkin niin kuin IG-lainat. Ja tässä sitten katsotaan ennen kuin mennään niihin ihan niin kuin numeromääräisiin tuotto-odotuksiin per korko-omaisuusluokka, niin vähän näitä korkopolkuja, eli näiden niin kuin skenaarioiden kautta, eli nythän niin kuin joka vuosi, kun tätä sitten aina lasketaan, että miten talous voisi tästä kehittyä, niin me niin kuin perustetaan se niin sanottu perusura, joka on noin 60% niin kuin todennäköisyydellä meidän mielestä, ja sitten on tämä niin kuin taantuma noin 20, ja sitten tuo vahva skenaario sitten se jäljelle jäävä 20. Toi kriisi on siellä mukana, se on hyvin niin kuin epätodennäköinen, että näin käy, mutta se on kuitenkin hyvä pitää näissä tarkasteluissa. No, joka tapauksessa ainoastaan siinä skenaariossa, että tämä talouskehitys on selkeästi vahvempi kuin mitä nyt odotetaan. Eli siihen vähän toi Tomi ja Jarikin tuossa viittasi, että mieluummin ehkä tällaista niin kuin pehmeämpää talouskasvua ja mieluummin semmoista niin kuin jonkin sortin niin kuin korkojen laskua tässä voisi olla luvassa. Ja kun katsoo näitä eri skenaarioiden niin kuin kuvaajia, niin kyllähän se todennäköisyys on aika suuri, että korot ei nyt enää juurikaan niin kuin nouse, mieluummin ne laskee. Ja tämä on hyvä uutinen nyt, jos miettii korkosijoituksia. Koska koroistahan saa sen, mitä ne juokseva tuotto esimerkiksi IGH-lainassa lupaa, ja jos korot laskee siinä alla samanaikaisesti, eikä niissä riskilisissäkään tapahdu mitään isompaa muutosta, niin itse asiassa tuotto jonkin verran paranee näissä niin kuin lähivuosien tarkastelussa siitä, mikä se juokseva tuotto, eli se alkuperäinen tuottolupaus on ollut. Ja niin kuin tuohon alas on kirjoitettu, niin tämmöinen niin kuin veikkaus siitä, että mihin nämä korot sitten nyt suurin piirtein voisi sitten tässä niin kuin laskeutua tämän kaiken jälkeen, niin ei se lyhyessä päässä se 2–3% ollenkaan huono arvaus. Nämä pitkät korotkin voi sitten tulla mieluummin sinne 2,5, korkeintaan 3. Eli kyllä se niin kuin korkopiikki, mä sanoisin, on aika lähellä nyt näinä päivinä, jos se ei ole jo takana. Tässä me nähdään sitten niin kuin ihan aika tarkkaankin laskettuja niin kuin tuotto-odotuksia näistä eri korko-omaisuusluokista.
tähän perusskenaarioon, mikä oli se 60% todennäköisyyden mukainen skenaario, sitten on se vahva ja taantuma siinä niin kuin vieressä, ja sitten se kriisikin löytyy sieltä. Ja kun katsotaan nyt näitä korkoja sitten erityisesti tuosta, niin kyllä ne tulee sieltä niin kuin 3-4% heikoimmillaan niin kuin tuonne 6-7% sitten parhaimmillaan, ja se on aika hyvän kuulunen tuotto-odotus, kun miettii, minkä tyyppisiä tuottomahdollisuuksia siinä nyt on ollut viimeisen 10 vuoden aikana. Eli nyt ollaan siirrytty, kiitos tämän korkojen nousun, niin kuin paljon parempaan tilanteeseen. Ja tätä on hyvä verrata myös sit, niin kuin osakkeisiin. Eli siinä on laskettu myös niin kuin tuloskehityksen kautta ja korkopolkujen kautta nämä tuotto-odotukset eri osakemarkkinoille. Ja jos nyt vertaa vaikka tuota maailman osakemarkkinan niin kuin tuotto-odotusta, niin ei se ihan hirveän paljon eroa siitä, mitä tuo korkopuoli, varsinkin nuo yrityslainatuotteet tällä hetkellä lupaa. Eli ainoastaan oikeastaan voisi sanoa, jos näitä vertailee korkoja ja osakkeita keskenään, niin tämä on vahva skenaario. Eli silloin, jos tämä talouskasvu tulee niin kuin selkeästi niin kuin voimakkaampana kuin mitä tässä nyt odotetaan ja mitä tämäkin meidän porukka on tässä tänään puhunut, niin kyllä osakkeet silloin saattaa sen tehdä, että ne nousee niin kuin aika reippaasti. Mutta sitten pitää muistaa nuo niin kuin laidat siitä. Taantumassa osakkeissa ei kyllä todennäköisesti hyvin mene, ja kriisistä puhumattakaan. Ja tämä perusskenaario oli edelleen siis sellainen, että suurin piirtein korko- ja osaketuotot voisivat olla samantasoisia. Tästä hypätään sitten siihen 5 vuoden niin kuin ennusteeseen, eli tuo äskeinen kuva, minkä näytin, se oli niin kuin seuraavalle vuodelle. Tämä on sitten per annum seuraavalle 5 vuodelle, eli tarkoittaa sitä keskimäärin, minkälaista korkotuottoa me ollaan, odotetaan sieltä tulevaksi nyt niin kuin seuraavan 5 vuoden pätkältä. Ja tämä on myös ihan samantyyppinen viesti, mikä tässä tulee, ehkä korkojen kannalta vielä pikkasen parempi. Eli siellä jos katsoo niin kuin toi yrityslainat High Yield Eurooppa, yrityslainat High Yield Globaali siinä niin kuin keskellä kuvaa, niin noustaan tuotto-odotuksissa per annum huom, niin 6% yläpuolelle, ja samanaikaisesti sitten osaketuotot pyörii siellä jossain samoissa, osakemaailmaindeksi jopa alle 6%. Eli tätä kautta niin kun ne keskimääräiset tuotot on itse asiassa aika kivan näköisiä, tosi hyvänkin näköisiä, kun miettii tuon vähän pitemmän pätkän eteenpäin. Ja semmoinen käytännön vinkkihän siinä sitten on, että jos sijoittajalla on niin kuin tavallaan preferenssiä siihen, että jos tämä taantuma nyt on kuitenkin todennäköisempi kuin mitä me nyt tässä esimerkiksi odotetaan, niin silloin sellaisessa ympäristössä kannattaa pelata mieluummin noiden valtiolainojen kautta. Ne tuotot voi olla huomattavasti niin kuin korkeampia kuin tuo 3,7%, mitä tuossa niin kuin odotetaan tapahtuvaksi silloin, kun nämä korot lähtee niin kuin selkeästi laskemaan. Ja sitten vastaavasti näissä se näkyy itse asiassa paremmin tuossa, mä pakitan pikkasen, oho, mennään tonne, eli tässä näkyy vuoden kuvassa paremmin se, eli tässä näkyy toi valtiolainojen niin kuin taantumaskenaarion yli 10% tuotto-odotus, eli silloin kun ne pitkät korot laskee selvästi, niin silloin se tuottaa todella hyvin. Samanaikaisesti nämä yrityslainat ja riskisemmät korkosijoitukset ei tuota niinkään hyvin, eli silloin ne tippuu tuonne niin kuin nollan lähelle, mutta ei välttämättä tipu edes nollan alapuolelle, mikä on kohtuu hyvä tilanne, jos puhutaan niin kuin selkeästi niin kuin taantumaskenaariosta. Ja palattiin tähän pitemmän aikavälin tuotto-odotuskuvaan, ja se sitten vielä, jos miettii näitä korkosijoituksia, että no nyt ollaan sitä käännelty ja väännelty tuossa lyhyessä ja pitkässä juoksussa, että minkä verran se voisi tuottaa. Hyvä, se kuulostaa absoluuttisesti ihan kivalta, jos se pyörii siellä 4-6% tasolla noin niin kuin korko-omaisuusluokasta liittyen, niin sitten vielä kannattaa miettiä sitä riskiä, eli minkä tyyppistä volatiliteettia nämä korkosijoitukset pitää sisällään. Ja se on historiallisesti ollut, niin kuin pannaan karkeasti luku puoleen siitä, mitä se on osakkeessa. Eli sitä voi miettiä sitten siinäkin, että jos se osake on se toinen vaihtoehto, että suurin piirtein samoja tuottoja, mutta puolet pienemmällä riskillä. Ja tässä on sitten muutama kuva vielä loppuun siitä, että miten tämä niin kuin osakkeiden arvostus, mikä on tuossa niin kuin vasemmalla Y-akselina, ja sitten miten tämä korkotaso niin kuin nivoutuu toisiinsa. Eli jos miettii sitä tätä kautta, että onko korot nyt noussut missä määrin ja missä määrin tuon arvostuksen pitäisi liikkua. Eli kyllä osakkeet on jo jonkin verran sitä. Totta kai tämä korkojen nousu on niin kuin iskenyt sinnekin, ja se arvostustaso on maltillistunut. Eli me ollaan Euroopassa, niin kuin tuo kuva näyttää, niin me ollaan suurin piirtein siinä regressiolinjalla. Eli ei ole periaatteessa kallis itsessään, eikä halpakaan sitten. Mutta sitten jos katsoo tuon saman asian Yhdysvalloista, niin
pikkasen huonosti näkyy siellä, toivottavasti erottuu, eli siellä kun on tuo 10/2023, niin siellä on niin kuin se piste, missä on tällä hetkellä niin kuin Yhdysvaltojen osakemarkkinoiden arvostus suhteessa korkoihin. Eli sen pitäisi olla tuossa niin kuin oranssilla katkoviivalla, niin se olisi niin kuin kohdillaan, mutta nyt kun se on siellä korkeammalla, niin osakkeet on sellaisen 10-15% kalliita tuohon korkotasoon nähden, vaikka se korkotasokin on siinä 5. Niin totakin kannattaa sitten miettiä siinä, kun noiden kahden omaisuusluokan välillä mahdollisesti miettii noita sijoituksia. Ja tästä päästäänkin sitten tähän meidän niin kuin yhteenvetokalvoon. Eli niin kuin mä kävin tuossa noita seuraavan vuoden ja seuraavan 5 vuoden keskimääräisiä tuotto-odotuksia läpi, niin kyllä se on helppo oikeastaan todeta, että tämä niin kuin 4-6% voisi olla semmoinen hyvä niin kuin nyrkkisääntötaso tällä hetkellä, kun miettii, että mitä korkomarkkinat mulle voisi tarjota tällä hetkellä. Ei se ole ollenkaan huono, jos tuo inflaatio on tällä hetkellä vielä pikkasen niin kuin liian korkea niin kuin meidän kaikkien makuun, mutta sanotaan, että jos keskuspankkikin pääsee sinne niin kuin 2% tasoa kohti, niin siinä realistikin jää sitten helposti 2-4% niin kuin tuottoa, mikä on varsin hyvä historiallistikin mitattuna. Ja sitten tämä riskin niin kuin tavallaan puoliintuminen versus nämä muut likvidit, niin kuin sijoituskohteet eli tyypillisesti niin kuin osakkeet, niin se kannattaa sitten kans miettiä siinä. Mutta nämä tuottomahdollisuudet, ne on parantunut nyt huomattavasti. Toki mä tiedän, siellä on se heikompi jakso tuossa 2021 lopusta laskien niin kuin takana, milloin korkotuotteet ja korkomarkkinat ei kovin hyvin tuottunut, mutta näihin nykyisiin tasoihin, kun lähtee, niin se tulemaan todennäköisesti, hyvin todennäköisesti paljon parempi. Kiitos. Kiitos Tommi hyvästä läpikäynnistä. Tänne on tullut todella hyviä kysymyksiä, niin katsotaan niitä sitten seuraavaksi. Ja lähdetään ihan tuommoista perusasiasta liikenteeseen, niin miksi korkosijoitusten tuotto nousee, kun korot kääntyy laskuun? Se johtuu ihan siitä, että kun näitä tulevaisuuden kassavirtoja, mitkä on korkosijoituksen tapauksessa, niitä kuponkeja, mitä maksetaan puolivuosittain tai vuosittain, ja sitten se siellä niin kuin vaikka 5 vuoden päässä olevassa maturiteetissa, kun maksetaan se pääoma takaisin, näiden niin kuin nykyarvo nousee, kun korko laskee, millä ne diskontotaan siihen nykyhetkeen. Koska se nykyhetkessä oleva kassavirtojen diskonttaus on sama kuin sen korkotuotteen hinta, mitä siitä maksetaan. Niin, tämä on se mekaniikka siinä takana. Eli kun korko nousee, niin hinta laskee ja toisinpäin. Kyllä. No miten sitten, tuossa oli vähän noista luottovastuutapahtumistakin ja muuten, niin minkälainen näkemys on, että tullaanko näkemään lähitulevaisuudessa yritysten luottovastuutapahtumia, kun talous heikkenee? Varmasti nähdään, mutta kysymys onkin sitten siinä, että kuinka paljon ne luottotappiot sitten nousee sieltä, kun talous heikkenee. Me ollaan tällä hetkellä vielä erittäin niin kuin matalissa tasoissa. Puhutaan Euroopassakin sellaisista 1,5-2% niin kuin maksuhäiriötasoista. Yhdysvalloissa ollaan pikkasen 2% päällä. Historiallisesti ollaan liikuttu sitten keskimäärin jossain niin kuin 4-4,5% tasoilla. Eli tässä on varaa nyt nousta siihen historian keskiarvotasoihin. Ja sitten kun on tullut taantumaan ja muuta, niin sitten ne nousee vielä siitä lisää. Eli sen takia just sanotaan sinne 6-7% tasoon. Eli sen takia näiden esimerkiksi high-yield-lainojen se tuotto-odotus seuraavan vuoden aikana tippuu sieltä 6-7 sinne niin kuin nollan tuntumaan yhteen, koska siinä tapahtuu se maksuhäiriöistä johtuva riskilisien leventyminen, mikä syö sitten sitä tuottopotentiaalia pois. Mutta pitää muistaa, että se voi käydä myös toisinpäin, että jos ei sitä maksuhäiriöiden nousua siinä määrin tapahdu, niin sitten nämä riskipreemiot ei välttämättä liiku juuri mihinkään tai liikkuu niin vähän, että ne vie hyvin, hyvin maltillisesti sitä tuotto-odotusta pois niistä high-lainoista. Kyllä. Tuossa oli hyvä tavallaan koontia siitä, että minkälaisia tuottopotentiaaleja me nähdään sitten niin kuin tavallaan erilaisiin korkoluokkiin. Niin miten sitten suhteessa niin kuin tämmöiset pidemmät korot ja lyhyet korot, niin miten sä summaisit niin kuin sitä, että kumpi on ehkä tässä tilanteessa sitten semmoinen validimpi kohde? Ja, joo, toi on hyvä kysymys ja sekin tavallaan laskeutuu siihen, että mikä on näkemys sitten siitä taloudesta. Jos näkee niin kuin, että talouskasvu on kohtuullisen hyvää, jos toteutuu tämmöinen niin kuin pehmeä lasku tyyppinen skenaario, eli ei tule taantumaan niin kuin ollenkaan, niin se johtaa kyllä helposti siihen, että ne pitkät korot ei ainakaan laske sieltä, ne saattaa vaikka pikkasen nousta ja nämä lyhyet korot pysyy paikallaan. Silloin mä sanoisin, että nämä tuottaa suurin piirtein saman.
Eli jos haluaa ottaa varman päälle, niin silloinhan tietenkin ottaa sen lyhyen, koska siinä ei ole minkäännäköistä niin kuin riskiä sitten tähän negatiiviseenkään hinnanmuodostukseen. Mutta siinä on sitten se, että jos on yhtään kallallaan siihen, että niin kuin me nyt Valpe-varahoidossa ollaan, ja mihin mä viittasin tuossa, että me ollaan helposti nyt menossa semmoiseen vähän niin kuin nihkeämpään ympäristöön, niin silloin siinä käy helposti niin, että ne pitkät korot lähtee laskemaan. Ja silloin niiden tuotot niin kuin lähtee nousemaan niin kuin selkeästi korkeammalle tasolle kuin mitä se lyhytpää antaa. Ja se lyhytpää antaa nyt käytännössä sen varmat 3,5-4. Mutta sitten jos tulee yhtään tämmöinen heikompi kasvu ja pitkät korot laskee, niin se nousee selkeästi sen yläpuolelle, niiden pitkien korkosijoitusten tuotto. Just näin. Hei Tommi, oikein paljon kiitoksia esityksestä. Ja nyt on aika myös kiittää illan katsojia hyvästä seurannasta ja muutenkin sinne kotiyleisöjä. Meillä oli hyvä ilta ja tästä tosiaan tulee tallenne, mitä päästä sitten katsomaan vielä jälkikäteen, palaamaan sieltä mielenkiintoisiin kohtiin. Ja samalla myös ohjeistaisin ottamaan meidän näitä sometilejä Instagramista, Twitteristä, nykyistä X:stä haltuun ja YouTubesta. Sinne laitetaan erilaisia katsauksia osakekorkomarkkinoista, ylipäänsä taloudesta, kannattaa niitä seurailla. Ja tietenkin myös meidän katsaukseen, mitä tulee sitten asiakkaille. Mutta hei, vetää vähän nippuun, eli kiitos esiintyjille ja kiitos teille katsojille. Nähdään taas. Moikka moi!